Kuukauden mielipide. Osa 10. Jääkiekkoa on kiva fanittaa. Kaverit vei ekaa jääkiekkoottelun tässä joskus 97, niin sitten mä tajusin, että se on mun aihe. Mä aina tarvisin kipenään sitä jääkiekkoa. Miksi kannatat Jokereita? En muuta joukkoa, ettei ole ikinä iskenyt. Se on hieno seura ja siellä tehdään kaikki ammattitaidot ja siellä jokainen omanlaisensa persoona ja kaikki tarvitaan. Olet mukana Jokereiden fanitoiminnassa. Mikä on Eteläpääty? Se on Jokereiden tämän Etelä-Suomen niin kannattajayhdistys, joka tekee vanimatkoja tuonne ympäri Suomen maat, kaikki noihin SM-liigapeleihin. Viime vuonnakin tehtiin iso matka, millä se 1600 vaan niin Turkuun. Sinne meni oikein yksi juna ja sitten 6 bussia. Mitä teet Eteläpäädyssä? Olen 2 vuotta ollut tuossa Eteläpäädyn toiminnassa sihteerinä. Eli minä pidän raha-asioista huolta ja sitten tilaan noita vieraspelimatkojen lippuja ja järjestän kuljetuksia. Mikä Eteläpäädyssä on parasta? Yhdessäolo ja uusiin ihmiseen tutustuminen ja sitten se, että siellä ei katsota, että onko erilainen vai ei, vaan kaikki on samanvertaisia. Kuinka paljon Eteläpääty vie aikaa? Parikin tuntia viikossa. 4-5 tuntia viikossa menee omaa aikaa, kun sitten saattaa olla niitä kokouksia ja silleen, että kyllä siinä on välillä aikamoista järjestelyä. Aiotko jatkaa vielä pitkään Eteläpäädyssä? Niin kun lopetan varmaan tämän järjestöhommat tähän kauteen ja sitten on ihan tavallinen kannatus. Kannattaako tulla mukaan Eteläpäädyn toimintaan? Kyllä, mä suosittelen kaikille, jotka tykkää tämmöistä järjestöhommista, niin suosittelen tapaa uusia ihmisiä ja näkee maisemia ja pääsee matkustamaan junalla ja bussilla. Ja aina on joku, joka pitää huolta, ketään ei koskaan jätetä yksin. Werneri.net